Aika useasti kysytään, että onko se oikeasti terävä. Kyllä, Teppi raastaa viipaloin. Me potkasen ton nuijan ilmaan, heitän sapelin tonne, heitän kirveen tonne ja juoksen itse tonne verhojen taakse piiloon. Kyllä, jos on omena-allergia, niin voi hyvinkin kuolla. Ja kuten lupas tää on. Terävä. Seuratkaa Jonglerta kirveellä, sapelilla ja keilapallolla. Ne on tehnyt tän ennenkin. Nyt meillä on ollut vauhtia ja ollaan lisätty vaarallisuuttakin. Nyt viedään tää asia ihan tappiin asti.